Tervetuloa yläkroppapäivää. Penkkipunnerus asetettu valmiiksi. Sama setti kuin jalkojen kanssa, eli tänään yritetään saada uusia ennätyksiä. Jalkojen kanssa tuli takakyykky liikkui hyvin 144 kiloa, niin nyt penkissä tämän päivän tavoite on 86 kertaa. Siihen on niin asetettu nyt. Mindsetti on siinä, sitä lähdetään puskeen. Mä otin 60 pari alkulämpötoistoa, asetin suojapinnat kohille, että jos se ei onnistukaan ja päästään turvallisesti alta pois, niin voidaan oikeasti puskea ja kokeilla se 80 ja katsoa, kuinka monta kertaa se tulee. Tangossa 75. Katsotaan vähän miltä tuntuu, että on aika iso 60-15 kiloa hyppy, mutta 75 on tiedossa, että se tulee kyllä. Niin sen puolen uskaltaa tehdä se hyppy ja sitten suojapinnat, niin jos käy jotakin vahinkoja, ettei ole yhtään olekaan kunnossa tänään, niin sitten vaan suojapinnoille ja alta pois turvallisesti. Ei siinä muuta. Mutta tarkoituksena olisi mennä 75, 80, ehkä 77,5 välissä. Joko 77,5 tai 80 ja sitten 80 jälkeen niin kokeillaan, että miltä tuntuu. Jes, lähdetään tekemään. Oikea käsi ehkä vähän laskee alemmaksi, koska tuo oikea puoli vähän osui pinnoihin tuossa toiston aikana, mutta 75 tuli kyllä hyvin, niin kyllä mä näillä pohjilla niin hypätään suoraan 80, oli hyvä tukeva asento. Tuntui siltä, että pystyi grindaamaan hyvin toistot läpi, niin nyt on hyvin hermotettu keho, vähän isommilla painoilla. Isketään se 80 ja katsotaan mitä tapahtuu. 3 minuutin tauko pidetty. En hirveästi kellota näitä taukoja, odotan vaan palautuu, mutta vähän seuraan kelloa, ettei ihan venähdä treeniä. Katon, että se totaalitreeniaika olisi siinä niinku tunnin ja 1,5 tunnin välissä, että siihen pitää ehtiä siihen väliin tehdä. Noniin, 80. Taas kova. Nyt kun on suojapinnat kohdilla, niin aion puskea loppuun asti, että vaikka tuntuisi pahalta se viimeinen, niin aion silti kokeilla. Sitten mä vaan lasken sen tuohon pinnoille. Se oli hyvä. Otan nyt tauon. Nyt menee ainakin 4 minuutin tauolla. Sitten mä kokeilen vielä kerran uusiksi, jos tulisi toisen kerran. Ja sitten sen jälkeen niin musta tuntuu nyt, että 80 voisi tulla vielä toisen kerran. Mutta sitten sen jälkeen pitää tiputtaa. Sitten mä varmaan tiputan 75. Ja sitten on päiväsarja ollut 75, 80, 80, 75. Se on kova. Se on kova. Oireet. Tauon vuoro. Palataan sitten taas toistoihin. Toinen sarja 80. Let's go. Viiteen jäi. Sinänsä ei yllätä, koska toi eka 80 kiloa niin se oli pirun hyvä, mutta oli se tiukka. Vitonen, niin nyt joutuu antaa kyllä ihan kaikkensa. Ja näki vähän, että jaloista kunnon apua, että ehkä lantiokin jopa nousi vähän penkistä. Niin niin viimeiseen tiputetaan se 75. Ja mennään sillä. No kuitenkin ihan kovat. Saatiin 80 tehtyä, mikä on kehitystä. Ja sitten kuitenkin tälle tiputetaan 75, niin se totaalikuormitus pysyy aika samassa, ehkä vähän enemmän kuin mitä aikaisemmilla viikoilla. Huomasin, että tanko kun lähti, niin se vähän liikkui näin.
Ei ihan noin paljon, mutta tuli tänne oikealle kädelle tänne vähän se enemmän, mikä on hyvin mielenkiintoista. On niin kuin 1 viikko jäljellä tätä ohjelmaa tai tätä jaksoa ja sitten lähtee uusi jakso. Ja seuraavaksi mä tulen kertoa enemmänkin siitä, mutta siinä otetaan enemmän unilateraalinen lähestyminen tähän. Justiinsa tämän takia, että nyt jos mä tekisin maan tangolla koko ajan ja mun selkeästi jostain syystä oikea käsi laskee vähän enemmän koko ajan, se on vähän näin. Ja jos mä jatkaisin 12 viikon ohjelma tekemään pelkkää tangon kanssa penkkiä, niin mulla olisi oikea käsi huomattavasti heikompi. Tai sitten tanko vaan menisi enemmän ja enemmän tänne 12 viikon jälkeen. Niin sen takia on tärkeää ottaa siihen myöskin käsipainoilla tehtyjä 1 käden unilateraalisia liikkeitä. Saadaan ne puolierot tasoitettua, niin sitten tangon kanssakin on myöskin vahvempi tehdä. Mutta 4. sarja kohta. Otetaan se 7.5 ja mennään. No niin, päivän vikapenkki 7.5 tangossa. Rock'n'roll. Otin vähän lyhyemmän palautuksen, eli joku 2-3 minuuttia tuli palautusta nyt. Ja eipä siinä. Ruvetaan tekemään. Kaksi sarjaa jäänyt vajaaksi. Näköjään se 8 kiloa oli niin aivan maksimi ja söi aika paljon energiaa näköjään kaikista muista sarjoista. Tai jotain. Nyt oli jotenkin nihkeitä tekemistä. Tiputettiin isosti painoa ja otetaan muutama toista vielä, että saadaan vähän toista volumea sisään. Alkoi ojentaa, että sanoo itteensä irti. Mä meillä en jaksa työtä ollenkaan. Ja hyvä, nyt saatiin ne muutamat toistot sisään. Mentiin ihan äärirajoille tänään penkkipunneruksen kanssa. Mielenkiintoinen. Katsotaan vähän miten ensi viikolla suli selkeästi. No nyt mä teen suoraan jalkapäivän jälkeen, että sekin voi vähän vaikuttaa, että energia tästä on ihan sama, mutta palautuminen ja nukkuminen on kyllä ihan hyvä tasolla. Ei pitäisi näisesti vaikuttaa. Eikä se 80 ja 77,5 on niin iso, mutta toisaalta 280 kilo sarjaa, niin se syö aika paljon energiaa. Ja sitten se toinen sarja oli täysin failuriin asti ja sitten vähän lyhyempi palautus. Niin ehkä se on sitten se, tässä on lopputulos, kun tälleen rupee vekslaamaan ja yliampumaan painoja. Viime viikon videossakin käytiinkin tätä jo läpi, tätä liikettä ja tätä mun setupia. Tää oli niin hyvä setup, että mennään täysin samalla ja samassa paikassa, niin ei muuta kuin toistot sisään, niin sanotusti. En muista yhtään millä kumpparilla tein viime viikolla. Tai käydä tsiikaamassa. Voi olla, että on vähän kevyempi kuin viime viikon kumppari, eli pikkasen vähemmän apua nyt. Yllättävän vähän syö. Toi eilinen, kun teillekin tehtiin kuitenkin loppuun vatsalihaksia, ne meni perille eilen, ne tunsi. Nyt tänään niin ei minkäänlaisia dompseja vielä siitä. Ja sitten tää tuntuu enemmän vaan niin yläkropasta mennä petää kädet ja ottaa hauiksesta hirveästi nyt tänään tää. Erittäin mielenkiintoinen. En tiedä. Mut yllättävän hyvin niinku vatsalihaksista niin pystyy alimmat vatsalihakset ja lonkakoukista ja liikkeen tekemään edellisenä päivänä ja sitten tekee tämän, mikä on kuitenkin yläkroppapainotteisempi vatsalihakset, ottaa pikkasen enemmän myöskin tonne niinku hartiaseudulle myöskin tää liike, jotta enemmän tänne niinku yläosaan vatsalihaksesta. Yllättävän hyvä kombinaatio itse asiassa. Pitää pitää ohjelmassa pidempäänkin. Tai ottaa ainakin
tulevaisuudessa pitää tätä kombinaatiota yllä. Tulee aika kokonaisvaltainen koukistus liikerata kehitetty. Pitää jatkaa pohtimista. Tähän varmaan palataan ja tehdään vielä video jossain kohtaa tästäkin aiheesta pelkästään. Mutta ehdottomasti jos olisin valmentaja, mä kopioisin nää. Elikkä se taljan kanssa selälleen maate lonkakoukistukset ja sitten toiseen päivään niin tämä. Aivan timanttinen. 2 tehty, 1 jäljellä. Kulmasoutuu päästy. Nyt tänään mä haluan vaan nykiä ylös alas painoja ja mä kävin hakemassa tuolta toiselta puolta salia 27 vuotta. Tuli muuten hyvä farmarikävely siellä samalla. Hyvä keskivartalo ja hartioiden seudun liikekaari. Ehdottomasti kannattaisi tehdä. Tosi treenaat varmaan tekisikin. Mutta no se ei ehkä ole nyt vertikaaliohjelmaansa kaikista kriittisin liike, mutta sitten yleisellä tasolla urheilijoiden kehityksen farmarikävely on kyllä pirun hyvä. Mutta nyt vaan alas ylös. Setup oli muuten niin pirun hyvä, niin jatketaan tässä samalla paikalla, sama setup. Let's go! Toivottavasti niitä oli 6. Toi pitää kyllä katsoa videota, että oliko vähän liian tiukka. Ja hyvä tuntuma sai tonne, mutta entä oliko tarpeeksi pitkä liikerata? Jälleen kerran. Toteutus näytti paremmalta kuin millä se tuntuu. Eli jatketaan sama. Aika hyvin saa tuntumaan noin lapojen väliin. Pitää keskittyä siihen. Ei nosteta käsipaineja näin, vaan halutaan hartiat tonne noin taakse yhteen. Pikkasen tulee tonne ylös, että kun on tää kulma penkissä. Noniin, näin oli 3 sarjaa 6, eli 1 jäljellä. Voidaan tää vikasarja alta pois. Sitten päästään ylös työntöön. Se ei ollut kaunista. Selkeästi alkaa voimat loppua. Oli jo ennen tätä sarjaa päättänyt ylöstyönnössä, niin otan vain 22,5 teen vähän kevennettynä. Ja jumalaton pumppi ojentaessa ja olkapäissä. Ja sitten tuossa vatsaliasliikkeessäkin rupesin hauis ottaa. Ihan uusi tuntemus. Niin ihan hyvän tuntuma sai tonne selkää kuitenkin. Jätetään tän tähän. Tuli 15 ja mennään seuraavaan. Painot viety takaisin ja 22,5 otettu. Oli vähän kevyemmät kuin mitä viime viikolla. Mä en varmaan näillä koko sarja. Katsotaan, eka tästä. No ei tuntunut kevyiltä kyllä. Ei mitään toivois ottaa 25 tänään. Välillä on näin. Päivittäinen suorituskyky vaihtelee aika isosti kuitenkin, kun yritetään mennä kovalla tasolla. Tärkeintä on kuitenkin, että mennään sen päivä parhaan kunnon mukaan. Eli 22,5 3 kertaa 6 tulee olemaan tiukkaa. Niin se on ihan riittävä. Se on tämän päivän paras suoritus, mihin pystyy. Mä teen tukiliikkeet tästä nyt loppuun, eli ylös työnnöt ja sit on vielä soudut ja ilman kameraa palataan sitten loppuun. Katsotaan miten nämä tukiliikkeet sujuu. Palaa sitten siinä. Yes. Yläkroppapuntti saatiin päätökseen. 80 kiloa penkissä, niin se tuli kyllä nätisti.
jotenkin vei ihan pirusti voimia. Voi olla tietty, että hermosto on aika kovilla kyllä nyt ollut, kun miettii, että eilen otettiin niin takakyykyssä 6 sarjaennätys ja siinkin mentiin niin 144 kiloa 2 kertaa ja huomattavasti isommilla kuormilla. Ja nyt sitten penkki tehtiin huomattavasti isommilla kuormilla kuin aikaisemmin. Nyt 75, 80, 80, 75. Ja sitten siitä jää kuitenkin vaan 11 vajaaksi niistä 2 vikasta sarjasta. Niin se on, pitää olla ihan tyytyväinen, mutta selkeästi huomasi, että kyllä hermosto väsähti ja sitten siinä kulmasoudussakin oli isommat painot ja siinä vikassa sarjassa huomasi ihan selkeästi, että ei vaan riittänyt enää energia, keskittyminen ja kyky tuottaa voimaa. Oli vaan semmoinen löysä olo, että ei vaan millään jaksanut edes pidellä niistä painoista kiinni. Niin sitten vaan tiputettiin painoja ylöstyönnyssä, 22,5 kiloa ihan maksimi. Viimeisen jouduin tiputtaa 20. Ja nyt sitten tällä leveällä otteella, pronaatio-otteella, niin senkin mä teen huomattavasti pienemmillä painoilla kuin aikaisemmin. Siinä sai vaan hyvän tunteen sinne romboitsiin ja takaolkapäähän, mikä oli se tärkeä asia siinä liikkeessä, että se kehittyy. Ja se oli päivän paras tällä hetkellä. Ja et joka viikko pyritään tekemään parhaamme. Ja sitten tänään oli päivän paras. Tää oli päivän paras suoritus, mitä pystyi tekemään. Ja siihen pitää olla aina tyytyväinen, että pystyy puskemaan sen maksimi irti. Että ei luovuteta kesken kaiken. 3. viikko tätä jaksoa. Eli tulee noin 4 viikon jaksoja aina. Ja nyt ollaan penkissä ja kyykyssä. Niin on sarjapainoiksi saatu, tai melkein sarjapainoiksi, 2 sarjaa saatu tehtyä. Niin kuin mä sanoin silloin ekas videossa, niin kyykyssä se 6 maksimi oli 144 kiloa about. Ja sitten penkissä jos tuli 90, niin siitä sen 80 pinnaa, niin 10% 9 kiloa, 9 kertaa 2, 18. 90 minus 18 on 72 kiloa. Eli penkissähän me ollaan huomattavasti itse asiassa aikataulu edellä. Että ollaan melkein siellä 100 kilon 6 maksimitoistoissa, mikä on hyvä asia. Hyvä asia, että ykkösen maksimi huomioiden. Tästä pitää muistaa se, että ennen tätä treenijaksoa niin oon treenannut mutta en ole hirveästi tehnyt voimaa, eikä hirveästi ole tehnyt penkkiä, mutta semmosia powereja, nopeita toistoja. Et viritetään vaan hermosta, että tämmöistä ihan kunnon voimatyöskentelyä ei ole tullut tehtyä. Takakyykkyä en ole tehnyt sitten viime kevään, joskus tammi-helmikuu. Eli se saadaan sitä tuloksia, saadaan nousemaan. Todennäköisesti pikkasen, varmaan 5 kiloa. Tulee ihan vaan sillä lisää, että ollaan vaan tehty sitä liikerataa. Et se liikerata taas tulee tutuksi keholle ja hermosto muistaa, että ai niin, tälleen tää toimikin. Mut sitten tietty sillä, että se osoittaa ehkä sen, että ihan vaan tekemällä niin saadaan jo tuloksia. Se, että sä teet täysiä joka päivä tai joka treenin, niin sillä sä saat jo tuloksia. Mut sit viisaasti ja älykkäästi ja hyvin ohjelmoitu harjoittelu, niin tuottaa vielä enemmän tuloksia. Eli tosi jännä nähdä, että minkälaisia tuloksia tulee olemaan. Itellä ihan hyvä fiilis treenisuhteen, niin keho tuntuu hyvältä ja ylipäätään huomaa lajitreeneissä, kun käy vähän beachia ja golfia pelailemassa, niin tuntuu huomattavasti vahvempi ja parempi olo kuin aikaisemmin. Alright. 3. viikko paketissa nyt. Seuraavassa videossa on sitten alkanutkin jo jakson viimeinen viikko. Ei muuta kuin se on moro.